Ja koska mulla on... Joo, ei seminaari nytten, niin joten battle. Joten battle. Clouds. Hyvä. Joten mennään battleihin. Millä levelillä mun pitää olla tuolla? Leveli 7. Empire and Forest. Mulla on vaan yksi. Se on ihan fine ilman tota ilmasta patleja. Yksi ilmanen ja yksi maksullinen. Sillä mennään. Sieltä varata, että nauhoitus menee pieleen. Okei. Jollakin näistä. Nyt täällä on enemmän näitä tavaroita. Trade secret. Ne on niitä, mitä pitää kerätä Annan tehtävässä. Kuinka monta mun pitää kerää, niitä mun olin kattoo, mutta ainakin yksi löytyy sieltä. Tuolta löytyisi toinen, jos mulla olisi jollakin thief tai steal. Steal ability tulee myöhemmin hyödylliseksi. Nyt tällä hetkellä mä en siitä pysty nauttimaan. Alright. Ensinnäkin sä... Ahaa, Leonin, sä oot siinä. Mitä Leonin on? Otherlands. Vaikuttaa ihan ok. Tuot meillä oli tukena. Kaikilla on training. Okei, okay, cool. Ensinnäkin. I'm on it. Ah, okay. Pidä katsoa levelien mukaan. 88, 87, 97. Mä olis pitänyt jäsenoitua. What should I do? Saat noittaa the magic game. Alright. Give it my all. I'll cut through. Let's get to it. Here goes. Vamos un catarrolli, mutta no. Antapi olla nyt toistaiseksi. Ready.
Mä olisin voinut painaa rallin kanssa. Stay focused. Oli keskittymistä siihen nähden, että... mun ei varsinaisesti tarvii mitään tehdä. Mä yritän vaan houkutella noit lähemmäksi mitään muuta. No hyvä, että on niin. Joo, ei mitään kehitystä, ei mitään kehitystä. Saat levelillä 7. Bombe tarts. Se meni kevyesti se. Tää on hyvä. Yhdistelmä. Saat leveli 8, hyppää. Aika heikko level appi, mutta ei. Koska tässä on hyvä kans hakea noit pieniä supportteja, sä pääset tohon. Pystyt tosta hakee sitten. Pienet expat. Vastaus täällä. No, se voi hakea tuosta. 3, 7, joo, ei hätää. Ei riitä. Mut 0, okei. Okay. Proceed with caution. Steel Bow pakottaa tunti iskemään 2 kertaa. Ja se on Fire 19, joo, ei sit mitään. Mä en voinut, että Camilla tulee täältä kans tarvittaessa. Kyllä haettava tuosta. Tappo.
Koska The Dew on liian heikossa kunnossa. The Dew on liian heikossa kunnossa. Have I improved some? Hyväksyn. Ja kerta riittää. Hyvä. A threat eliminated. Saat tuen, et sä et oo ihan hukka. Kritikaali. That takes care of that. No, kritikaali nyt ei after one. Se on niin paljon. 115, 25, 62, 39. Sen verran vähän haittuis. Too easy. Stronger. Mä en tiedä, että teillä on kans. Makes more sense. Bam. Assist. Physics. The Dio just yhden ulkopuolella. Much appreciated. Joo, ei sillä ole merkitystä. Saat sitten rallaa tohon. Motivoiti olisi varmaan... Tai boostaus, koska toi ralli on vähän sellaista niinku agitointia. Assist. Nyt voit. Authority knows. Sun kannattaa nyt odottaa vaan ihan rauhassa. What's next? Whoops. Oh well. Oi kyllä aika onneton level up, mutta ainakin oot pikkasen parempi boostaa. Ehkä tarvitte enemmän liikettä. Well done. Koska mä haluan, että The Dew pääsee naputtelemaan ton pois. Weak. Sufficient. Hyvä, nyt on 8 levelle. Cool. Se kuulostaa hyvältä sopivalta. Ashe, Ingrid. Ah.
Hyvä. 115, 189 aukana. Joo, ei liikaa. Hengaa tos edes. Siinä jos semmin... Se oli. Can't afford to lose. Batalini on... Ah, mä unohdin, että sulla on toikin kans. Siinä. Sylveini. Siinä. Sylvenillä on vaan huorempi täpä. Sä oot levelillä 9, sä et tarvi varsinaisesti mitään. En kyllä laskenut sen varaa, että saat level upin, mut hei. Such power dwells within? Go ahead, go ahead. Ah, konvoi. Mä unohdin siirtää noit tavaroit konvoihin. No mä teen sen seuraavasta. Should I have held back? Cool. Sitten mä haluan itse asiassa katsoa, miten sun gambitsi toimii. Gambit. Koska sä muistaakseni... Ei, Leo, niin sä oot... Sä voit mennä tohon hengaan. Itse sä voit mennä tohon hengaan. Mä katon sun... 41. Hyvä. Oh, nee. Okei. Okay. Mä lasken sen varaa, että sä et pääse... Mä laskin sen varaa, että sä olisit päässyt tohon hengen. Hups.
painoinko mä pahingossa skipiin? No joo, ei voi mitään. Thank you. Tämmöisessä treenimatsissa pystyn painaa skipiä aika rauhassa, koska mä tarvin nyt sun tohon combat. Ei, se piti tulla tohon. Combat arts. Sillä ei merkitystä. Koska sä et oo attacking ranges tohon nähden. Hyvä! Näin mä opetan. Aikalle on niin. Pystyt sä muut... Sä et pysty liikkuu tohon keskelle. Mercedes. Sä oot just yhden liian kaukana. What should I do? Nyt jos sä liikut tonne. Mercedes, Gambit. Nautitaan nyt tästä. Niin vain pulssit palautuu joka tappelun väliin. Et se, et yhdessä tappelussa mulla on 3. Ei sillä, että mulla on yhden kuukauden aikana 3. Tähän antaa tämmöstä... Rauhaa. Leoniin voi mennä tohon. Wait. Come on it. Combat arts, smash. Vai olisiko se he... Mä yritän välttää kritikali. Cool. Saat levelillä 8. No, sulla nyt ei valitettavasti vaihtoehto, koska sä tiputat. Et tiputa joka tapauksessa. Hyvä. Saa vähän treenattua. Ei pelkästään sitä, että saa noille expaa, mutta toi Class Mastery, se on ehkä enemmän mitään miettää. Ihaillaan tätä kämpittiin. Nice. No toi level up ei kyllä ollut nice. But that will renewal. Okei, ja toi ice jos sitten hyödynnä jotain. Mitä siis 4. Kritikali. No. The fight continues. Ehkä pienoinen overkill, mutta saat nauttia tuosta overkillista. Se on ihan ok. Good form. Ready. Thanks. Oot tukena. Mä lähinnä mietin, että minkä takia se mit tota kautta sai hyökkäämään. Tuo oli hyvä level up. Ei, kyllä se hyökkäsi tosta suunnasta. Näin mä kans vähän odotin. 5 kierrosta Kingdomissa. Se oli kyllä ihan Dimashow. Siitä varata, että menee pieleen. Tos pitäisi saa chestit 12. Koska nää on pikkasen haastavampia, mutta näissä on sitten myös palkki toki sen mukainen.
Ah, Mountain City musta tuo. No, sitä mä et tarvii. Ei, mennään Empireen. Empire on kuitenkin Kingdomin jälkeen aika... Vaikka se ei aina mulle muutenkaan seivaa nyt tässä vaiheessa, joten... Empire sopii ehkä paremmin näyttämään myös, minkälainen taistelukartta se on verrattuna Kingdomiin. Eli se on yksi muutamista kaupunkitaistelukartoista. Ja heti ollaan eriä. Items. Store. Ja... No joo, ei tarvi storea vielä. Metcons 14. Okay, joo, mä en pysty tälle mitään tekemään. Mä pystyn vaan katsoa startit, mutta ne on niin kuin periaatteessa avustuksena, jos jotain. Mulla ei vieläkään yli. Nyt sulla on yli. Eikä vihdoin viimein muun. Sä et tarvii swordin. Unequip. Joten dexterity plus 4. If unit damage is fall during the combat move, foe moves suffers minus 1 for 1. Toi on hyvä. Toi on hyvä. Ja... Nää... Mulla on useimmiten toi täys, joten mä annan myöhemmin noiden... Battalion Rattiin mä voin miettiä myöhemmin. Wait minus 3. Toiseksi... Sä et tarvi tuota. Eikö susta tule kevyempi? Kevyempi muistaakseni auttaa myös sen osumaan todennäköisemmin, joten... No feittiikäs et varsinaisesti vielä tarvii. When using it, sulla ei ole mitään magickeja vielä varsinaisesti. No sä et käytä bolta ehkä tuota, joten... Ok. Sä et käytä tuota. Battalion renewal. Unit recovers up to 30% of maximum HP each die. While battalion endurances... Toi ei itse asiassa. A shame. No, sä et käydä kiireistä, että lanssii voi tuota autoritin käyttöön. No, CD, sulle ei mitään järkevää. Sylvain, sulle ei mitään järkevää. Sä et käytä vielä tota. Ingrid, sulle ei mitään järkevää. Ja sulle mä en voi tehdä mitään. Ja Combat Arts ei... No, ei mitään, ei oo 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 mitään. Knight Kneeler. Ehkä pienosen, pikkasen hyödyllisempi. Joo, ei mitään. Marketplace. Onko mulla item shopissa, että pystyn ostamaan enemmän? Iron Shield ei on. Thanks a bunch. Ja muuten mulla ei täällä. Come back soon. Mä en vielä mietin noit. Map. King Empire. Tässä kartassa veisin tikkaa. Se menee toiseen suuntaan. Okei, Mersu. Takas. Miten mä mietin tänne? Ashe. Ingrid. Te ootte semmonen hyvä trio, voitte seikkailla täällä suunnassa. Saat heikoin, joten voit olla ekana. Täällä trio.
Itse asiassa mitä tässä mieluummin näin päin. Tää voi teikkaa tonne apuun sit. Tost. No ehkä leikkaa, kun sä menet tohon. Alright. Koska noista ei yksikään magic useri. Ei, ne on tuolla lopussa. What should I do? Sä meet tohon sillalle blokkaamaan. Here goes. Ja heti ensimmäinen kierros meni pieleen. Sä meet yhden eteenpäin sillasta. Here goes. Rollaa. Thank you. I'll give it my all. Siihen. Bam. Let's get to it. Ready. Sinun on kutsunut yhden tuosta lähemmäksi. Voit olla noin. Kutsun yhden lähemmäksi. Stay focused. I'll cut through. Mä en tiedä. Mä en muista, että onks Leonilla ja Dimitrillä mitään supporttia. Eikö se minuun tai okei, kuts. Ollut. Ei. Jos mä heitän gambitin, se ei riitä tässä. Kiva se. Sä voit juosta tuonne toiselle puolelle, hyvä. 108, 146. Is that all? No, sä hait Dimasta sitten tuon yhden. 36. Bit. Let's turn the tables. What's the matter? Ah, se meni ohi. No, sit me. Yeah.
You saved me. Yritetään hakea tuolta muutamat ilmaiset pisteet. Ineffective. Luck wasn't with you. Okei, 14 oli liikaa. Battalion level up, hyvä. Mä hyppään takaspäin. Mä toivon, että se ei backfirea. Koska 14 oli liikaa, mä en nyt laskenut. Koska mun piti säästää noit expoi muille. Eikä se on. Anette ei ju käytä sitten ralliin. Vaan. Tai jos sä käytät ralliin, sä käytät tuohon alaspäin. Hyvä, saatte keskenään. Here we go. Assist. Nyt kun mä tiedän tästä kanssa, että toi menee ohi. Ready. Toi kämpi menee ohi. I'm on it. Yhden taaksepäin. What should I do? Et voisiko se olla, että nyt toi aas? Se oli mielenkiintoinen ratkaisu. Joo, 10, hyvä. Eikä se oli se ralli teki just tarpeeksi tosta. To grow. Niin nätisti. Se. Okei. Saat olla tossa takana, kun sä tiputat. Another win. Hyvä. Saat odottaa. Saat odottaa. I'll give it my all. Jos mä laitan sut tohon, Gambit. This is our chance. Alright, te ette liity mihinkään. Hyvä. Eikö te ootte jäätynyt tohon? Sä saat tuosta ilmaisen tapon. Doing my part. Ja... mikä pistestilanne sulla on? Miksei Thunderi?
not over yet. Tanterilla on kyllä Reachikin kanssa hyvä, että se... Sun level upit on kyllä heikko. Ja saat hakea defense pojat tosta. Stay focused. Okei, okay, pienoinen overkill. Saa odottaa. Miksi te hyökkäätte ton kimppuun? Come on! No ei sillä, jos hyökkäätte ton kimppuun, niin... Okei, teidän supportit on lähestulkoon täys. Nyt sieltä lähtee liikkeelle vihdoin viimein Magic Userit. 21 kertaa 2, come on Dima. Ei siis se on hyvä. Se on hyvä, että sulla on... Pienoni confidenssit on. I must keep aiming higher. Seistämme tuosta kertaa 2. You fought well. Such power dwells within. Hmm, cool. Liikautan tohon ralli Sylveini. Ei kyllä nähtävästi tää. Miksei ralli Sylveini. No niin. Siihen. Saat Sylveini tuosta sen tapon. That one is expected. Felix. Saat kutsut tuon Magic Userin lähemmäksi. The Duel. Se oli hyvä kritikali. Se olisi kyllä... Muutenkin tiputtaa, mutta se ei olisi ollut siitäkin. Ota Dimaa. Thanks. Dima tarvii henkistä tukea. Mikä magic sulla on? Nosferatu. On ok. Predictable. Toi nätti päästi liikkeelle. Sulla ei ole mitään väistöliikettä. Sulla ei mitään väistöliikettä.
Aa, tossa ei pysty liikkuu. Haa, mä luin ton ihan väärin. Saataneten kimpus. Ai jos tarvii leveli. Not good enough. No joo, sun level up ei ollut hyvä, mut kelpaa tähän nyt. Thunderilla ei ollutkaan niin hyvä reachi. Mä sekoitin sen lightningin. Okei, okay, cool. Entä on? Okei. Okay. Molemmat miakkakavereita. Okei. Tää tuoda ehkä sut parempaan pottiin. Mä lasken just sen varaa, että sä lähtis. Tää toimiks tää niinku kuvittelin. No ei kyllä toiminu, ei. Tää on aika halpa magic treenaus. Cool. Sait levelin. Hyvä se. Is this a joke?
No sä ootkin mun mielestä oikein se vitsi, mut sille ei voi mitään. Mä en voi sille mitään. Ja sä saat kans leveli. Saatako vahvan leveli? Everyone will be so pleased. Joo ei, ja käyn pitäisi... Joo ei. Ei, siis saat olla tukena. Se on loppupeleissä mitä tässä tarvii. I can feel the difference. Totally well developed. Tuosta tulee aika vahvat supportti. So nice of you. Varsinais tullut merkitystä. Saat tulla Digiun takana. Stay vigilant. Seems I prevailed. Ei ollut leveli, ei. Aara niin. Mä voin yhtä hyvin hakea ton tapon. Hopsee. Koska jo Ingridin. Jos mä saan sut levelille 9, mä oon nyt tyytyvän.
proceed with caution. Tää on ihan ok. Koska sä et voi critical hittaa. 8 on fine. Toi straight secret, kun kellään ei oo. Paljon sä tekit Thunderin yhteen? 9. Se meni kivyesti se. Tälleen nää treenimatsit yleensä menee, että yrittää hakea oikeastaan sitä ihanteellista treenipistet. Koska tässä tapauksessa joo. Thunderi 2. Nosferatu 6, mutta jos mä haluan White Magic Key, niin mä saan sen paremmin tässä. Thank you. Ja sitten. Saa leveli, että sä oot 9. Kiitos. Kiitos, että se ei mennyt ihan hukkaan. Have I improved some? Vaikka tuo level up oli kyllä aika heikko. Battle in Empires meni muutama kierros enemmän, mutta... Re-own increased. Ja nyt sä annat mun tallentaa.